Uusi Viasys Lite-nopeusnäyttö. Kevyt, tehokas ja monipuolinen. Uusi Viasys Lite-nopeusnäyttö on suunniteltu kevyeksi ja kestäväksi. Sen kompakti muovikotelo on yhteensopiva nykyisten kiinnityssarjojemme kanssa, joten asennus sujuu vaivattomasti. Akkukotelo avautuu helposti vetämällä lukittava suojakansi auki. Vakiona laitteeseen mahtuu 2 akkua, jotka pidentävät käyttöikää. Virtalähdettä voidaan halutessa täydentää aurinkokennolla ja 230 voltin verkkovirralla. Erityisesti kehitetty etupleksi takaa erinomaisen näkyvyyden myös kirkkaassa auringonvalossa. Sisäänrakennetun kiertokytkimen avulla voit tallentaa asetukset eri nopeusalueita varten. Laitteen käyttöönotto uuteen sijaintiin käy helposti, vain kääntämällä kytkintä. USB-liitännän kautta Viasys Lite-nopeusnäyttö voidaan yhdistää tietokoneeseen tai kannettavaan, jolloin tietojen luku ja asetusten muokkaus on vaivatonta. Lisäksi laitetta voi ohjata ja sen tietoja lukea helposti mobiilisovelluksemme tai Windows-ohjelmistomme avulla. Kaikki Viasys-näytöt ovat saatavilla ViaCloud-etähallinnalla, jonka avulla voit tarkastella laitteen statusta, sijaintia ja mittaustuloksia sekä säätää asetuksia helposti verkkoselamen kautta, missä ja milloin vain. Voit myös yhdistää laitteen älypuhelimen ViaApp-sovellukseen. Lisäksi kaikki 24.7.2025 alkaen valmistettavat Viasys-nopeusnäytöt tukevat nyt myös iPhone-laitteita. Lisävarusteet ja lisätietomateriaali ovat saatavilla verkkosivustolla.